Okei, moi, mä täällä. Kuten varmasti huomaatte, mä oon vaihtanut Englishiin takas suomen kieleen. Ehkä helpompi, niin oh my god. Mä nyt eka haluan pyytää anteeksi mun laadusta. Mä olen oikeastaan pyykkituvassa tällä hetkellä, joten muut on kotona ja nyt ei oikeastaan muuta paikkaa, koska kaikki nyt vähän huutaa tuolla, peli on käynnissä ja mä en pääs muualle kuvaamaan. Mutta tällainen niinku typerä daily vlogi, ihan saa, mikä ikinä te sitä haluatte kutsua. Siis ei mitään, mä tässä näitä pahoittelen 5-6 kuukauden odottelusta siitä, että mä en ole kuvannut yhtään videota tai mitään muuta sen tapaista. Mä oon oikeastaan tosi pahoillani tästä. Mutta näiden 5-6 kuukauden aikana mä olen oikeastaan saanut 4 tilaajaa. Jos totta puhutaan, se on mulle aika... Oh my. Mä en oikeastaan siis... Mä en tajua, mitä ihmiset näkee mun videoissa. Ne on siis ihan paskoja. Anteeksi. Ei ois pitänyt. Mä vaan sanonut mitä mieleen popsahtaa ja teen videoita siitä, että mieleen popsahtaisi niin ihan mitä vaan. Tuli sanoen. Siis niinku vieläkin ihan mieltöntä, siis haluan nyt kiittää ihan jokaista teitä 4, jotka nyt tilasitte mun kanavani. Mä en tiedä miksi te tilasitte sen, mutta kiitos. Kuten mä kerroin, te näette, että minä olen pyykkituvassa. Tai no, kylpyhuone, vessa. Ihan miksi te sitä haluatte kutsua ihan itse. Mä kutsun sitä pyykkituvaksi, se on paljon hienompi nimi kuin vessa. Mutta joo, kuten mä jo aiemmin selittelin, niin en päässyt sitten muualle kuvaamaan. Mutta ensi kerralla mä lupaan, että videosta tulee paljon pidempi ja paljon parempi laatu ja ollaan sitten todennäköisesti mun huoneessa tai olkkarissa tai mun siskoni velin huoneessa. Eikä enää pyykkituvuissa, joten tää oli vaan tämmönen pieni vlogi, ei ehkä siitäkään, mutta mä en nyt viitti ruveta mitään törttöilemään tämän videon kanssa tai editoimaan, koska mun tietokone on ihan toisin sanoen peenä. Joten mä en pääse editoimaan muutenkaan tätä videota ja mä kuvaan nyt puhelimellani, kuten näette tuolta. Noin. Siinä olen puhelin kädessäni. Mutta joo, tää on tässä näin sitten. Ja ensi video mä lupaan tulee olemaan paljon parempi kuin tämä. Ja mä lupaan yrittää editoida sen. Ja no... Ajatelkaa. Vähän yli viikko vielä ja kesäloma alkaa. Siis voitteko te ajatella? Kesäloma on ihan kohta täällä ja me ollaan menty kouluvuosia. Mä oon mennyt 7 läpi nyt just pääsemässä ensi viikolla läpi toivottavasti, joten tällä viikolla on nyt sitten viimeiset kokeet, joten wish me luck for tomorrow's test. Ja mä toivotan onnea kaikille, joilla on vielä pari testiä tekemättä ennen kuin ne pääsee lomille. Joo, onnea kokeisiin, muistakaa lukea. Mä en siis koskaan lukenut kokeista. No life. Mutta joo, tuo oli siinä. Mä näen teidät piakkoin.